Terve, mun nimi on Lainen Sami ja toimin HR-partnerina täällä Finavialla. Ja tervetuloa kuuntelemaan Kiinan kulttuuritietämyksen vaikutuksesta liiketoimintaan. Et meillä Finaviassa kiinalaiset matkustajat on isoin kasvuryhmä ja koko ajan halutaan entistä enemmän kehittää meidän palvelukokemusta ja kiinalaisen kulttuurituntemuksen lisäämistä. Ja me ollaan AAC Globalin kanssa tehty yhteistyötä ja tosiaan tervetuloa Juha nyt tänne lentoasemalle taas uudestaan. Kiitos. Mun nimi on Juha Moilanen ja toimin Kiinakouluttajana AAC Globalilla. Mulla on itsellä noin 25 vuoden tausta kiinalaisten kanssa toimimisesta. Asunut 5 vuotta Kiinassa, Shanghain ja Guangdongin alueella ja opiskellut siellä kiinan kieltä ja ollut myöskin suomalaisen vientiteollisuuden palveluksessa ja nyt reilut 10 vuotta sitten toiminut täällä Suomessa kouluttajana. Viime syksyllä 2016 Finavialla tunnistettiin näitä kulttuurihaasteita ja kehittämiskohteita, niin toteutettiin sitten yhteistyössä Kiinan kulttuurikoulutuksia asiakaspalveluhenkilöstölle ja myöskin johtoryhmälle ja pieni ryhmä, jotka lähti Pekingin lentokentälle työvaihtoon. Isompaa haastetta sinänsä meillä ei tällä hetkellä ole. Me halutaan entistä enemmän, että pystyttäisiin entistä paremmin palvelemaan kiinalaisia matkustajia. Ja nyt tämä kulttuurivalmennus on ollut yksi iso hanke tässä, jotta meidän palvelutehtävissä olevat henkilöt oppisi ja pystyisi paremmin sitten palvelemaan kiinalaisia. Tämän webinaarin tarkoitus on käsitellä sitä, että miten tämmöinen kulttuurituntemuksen kasvattaminen Finaviaa auttoi kohtaamaan haasteissa ja kehittämään heidän omaa liiketoimintaansa entistä menestyksellisemmäksi. Sami, minkälaisia konkreettisia kulttuurihaasteita teillä Finavialla lentokentillä on esiintynyt kiinalaisten asiakkaiden matkustajien kanssa? No, ainakin muutama asia tulee heti mieleen, niin kiinalaiset matkustajat eivät osaa englantia, että pääsääntöisesti siellä tulee heti kielimuuri on yksi. Joo, siis pitää paikkaansa, että valtaosa kiinalaisista matkustajista ei välttämättä ole vielä hirveän kokeneita matkustajia ja osin matkustetaan tietysti ryhmissä, jolloin on sitten oppaat ja matkanjohtajat, jotka todennäköisesti on kielitaitoisia. Yhä enemmän oma toimimatkailu on kasvava trendi Kiinassa. Finaviassa tosiaan ollaan nyt lisätty me ollaan rekrytoitu kiinakielisiä tai Kiinaa osaavia henkilöitä meidän palvelutehtäviin. Ja samoin me ollaan jatkettu kaupallisia Kiina-oppaita, jotka sitten auttaa muun muassa kaupallisessa toiminnassa kiinalaisia matkustajia. Tosiaan me ollaan lisätty paljon kiinalaisia opasteita tänne ja tullaan tulevaisuudessa lisäämään myös enemmän kuvia. Muun muassa ravintoloihin ruoan kuva. Se on ilmeisesti myös tämähän on hyvin tyypillinen tapa Kiinassa, että ravintolassa menyt on kuvien kanssa, mikä helpottaa sitä tilaamista huomattavasti. Se on yksi asia, mitä sitten meidän kaupallisella puolella tullaan sitten oikein hyvä idea. Viemään eteenpäin. Se mitä me ollaan opittu, niin kuuma vesi on erittäin tärkeää kiinalaisille. Ja me ollaan tänne kentälle asennettu kuumavesiautomaatteja. Eli kiinalaiset mielellään sitten juo kuumaa vettä kuin kylmää vettä. Kyllä, tämä on varmaan se, mihin olet säkin törmännyt. Totta kai, joo, ja niillä on sitten näitä omia termospulloja, jossa niillä on teepurut valmiina ja mielellään vaan aika jo lisäävät siihen sitten kuumaa vettä. Niin joo, tähän me halutaan myös tätä kautta niin kiinalaisille matkustajille tuoda sitä parempaa asiakaskokemusta. Pieni detalji, mutta kuulostaa todella asiakaslähtöiseltä ja hyvältä ajatukselta. Mitä ollaan opittu kiinalaisesta se, että he ovat oikeastaan edellä meitä mobiilimaksamisessa. Ja me ollaan nyt saatu tänne lentokentälle myös Alipay-mahdollisuus, eli pystyvät sitä käyttämään. Mitä kokemuksia tai tietoa sulla sitten tästä? Joo, siis Kiina on varmaan johtava koko maailmassa, mitä tulee mobiilimaksamiseen ja se on tosi ilahduttavaa nähdä, että Suomessa niin matkailussa todella laajemminkin on, paitsi tietysti lentokentillä, niin sitten myöskin hotelleissa ja kaupoissa ja näin, niin on herätty tähän näin. Eli tehdään se ostaminen helpoksi, maksaminen helpoksi, lisää selvästi sitä kiinalaisten todennäköisyyttä hankkia Suomesta matkamuistoja. Tosiaan meillä lähti tuossa viime lokakuussa ensimmäistä kertaa Kiinaan meidän omia työntekijöitä vaihtoon. 5 henkilöä lähti Pekingin lentoasemalle töihin, eli se oli
he ovat tuoneet paljon hyvää palautetta siitä, että oli hyvä, että saivat sitä ennen lähtöä Joo, syvempää koulutusta, että mitä se työskentely kiinalaisessa kulttuurissa on. se on mukava kuulla ja tällainen pieni kohderyhmä, joka lähtee niin kuin spesifiin paikkaan, tiettyyn paikkaan ja tiettyyn tehtäviin, niin se on sanotaan niin kouluttajan näkökulmasta se on ehkä helpompi kuin sitten kun aletaan puhumaan niin kuin Kiinan kulttuurin kouluttamista, koska Kiina on täynnä paikallisia alakulttuureita ja semmoista yhtä yleispätevää kiinalaista kulttuuria ei ole olemassa. Ja silloin nimenomaan ymmärrys siitä, että missä yhteydessä henkilö tarvii sitä osaamista, kenen kanssa hän on vuorovaikutuksessa siellä Kiinassa, niin on olennaista, sillä pystytään niin kuin kohdentamaan se koulutus parhaalla mahdollisella tavalla. Kiva kuulla, että se onnistuu näiden osalta. Eli tosiaan syksyllä 2016 järjestettiin Finavialle kaiken kaikkiaan 7 koulutussessiota, joista 5 toteutettiin asiakaspalveluhenkilöstölle, 3 täällä Helsinki-Vantaalla ja 2 sitten Rovaniemellä, jossa läsnä oli myöskin muita Lapin kenttien asiakaspalvelijoita. Ja sen lisäksi, mikä oli mun mielestä erityisen hienoa, niin me saatiin myöskin johtoryhmän jäseniä puoleksi päiväksi istumaan alas ja heitä myöskin kiinnosti niin kuin, oppia ymmärtämään lisää kiinalaista kulttuurista. Ja sitten siihen päälle vielä tämä niin sanottu expat-koulutus, mikä toteutettiin näille Pekingin työvaihtoon lähteneille henkilöille. Meidän palvelutehtävissä olevat henkilöt saivat nyt tämän Kiinan kulttuurikoulutuksen ja ovat kokeneet sen erittäin tärkeänä, koska monella ei ollut sitten ehkä tietämystä niin paljon vielä niistä syvemmin siitä, että miten sitten palvella, mitä asioita ottaa huomioon, Aivan. kun palvelee kiinalaista matkustajaa. Niin, osalla oli varmaan enemmän jo käytännön kokemusta. Kyllä, osalla enemmän ja osalla ei vielä kyllä. Tähän mennessä ollenkaan. Kyllä, tämä oli nyt ensimmäinen steppi. Tosiaan kiinalaiset matkustajat on meidän kasvavin ryhmä ja palvelutehtävissä olevat henkilöt tietysti kohtaa kiinalaiset matkustajat ensimmäisenä. Se oli, me haluttiin heidän Kiinan osaamiseen panostaa enemmän, mutta me haluttiin myös, että meidän johtoryhmä saisi myös enemmän tietämystä kiinalaisesta kulttuurista. Ja oli hienoa, että päästiin sitten yhdessä toteuttamaan meidän johtoryhmälle myös Kiinan kulttuurivalmennus. Joo, se oli itselläkin kyllä semmoinen niin todella palkitseva kokemus ja mun mielestä hieno osoitus siitä, että kuinka Finavia on sitoutunut ylintä johtoa myöten tähän strategiaan ja siihen, että halutaan olla niin kuin hyviä näiden kiinalaisten matkustajien palvelemisessa. Kyllä. Meidän palveluneuvojat, jotka nyt kävivät tämän koulutuksen, niin olen heidän kanssa keskustellut siitä, että nyt kun he kohtaa sit kiinalaisia matkustajia, niin sit sieltä kulttuurivalmennuksestakin on jäänyt jotain mieleen, että miten kohtelee isoja ryhmiä ja niin edelleen, niin se on ollut mun mielestä hyvä. Joo, niin kuin itse ajattelisin, että kun meillä oli esimerkiksi täältä autovuokrauspisteistä henkilöitä mukana siinä koulutuksessa, niin oma ennakkoajatus oli se, että kiinalaisia ei varmaan ihan hirveästi vielä näissä autovuokraamassa näy. Ja tämä olikin tilanne täällä Helsingissä, mutta se mikä itselle jäi mieleen, niin Rovaniemeltä tuli vähän toisenlaista palautetta. Kyllä siellä niin kuin kiinalaiset vuokrailee autoja, että jälleen tämä oma toimimatkailu, niin tiedetään, että se on niin kuin nousussa globaalisti kiinalaisten osalta voimakkaastikin, mutta se, että se ihan oikeasti näkyy jo tuolla pohjoisen kentillä. Että kyllä. Ja tosiaan Lapin kentillä kiinalaisten matkustajien määrä on kasvanut huimasti. Viime vuonna Helsinki-Vantaan kautta kasvuprosentti oli yli 100. Ja tosiaan iso volyymi on koko aikaa. Mä luulen, että Lappiin matkustaa sellaiset, jotka on jonkin verran matkailu, eli he on nähnyt nämä Euroopan isot metropolit ja valokuvaattaneet itsensä Big Benin ja Eiffeltornin juurella ja nyt halutaan jotain vähän eksoottisempaa. Kyllä. Ja tutkimusten mukaan nimenomaan tämmöinen kuin elämysmatkailu niin on niin kuin voimakkaasti nousussa ja itse olen ehkä hieman yllättynyt, että se näkyy nyt jo Lapissa näin voimakkaasti. Vaikka keskivertokiinalainen matkailija nyt välttämättä ei lähde tuonne Lapin luontoon vielä vaeltaa ja näin, mutta turisteja on satoja miljoonia vuositasolla ja aina niistä joku 1000 eksyy Lappiinkin. Kuten äsken tuossa puhuimme, niin kieli on se yksi iso muuri siellä, koska kiinalaiset ei osaa niin paljon englantia. Ja kyllä. me ollaan sitten myös mietitty tässä tulevaisuudessa, että
jonkun asteista kiinan kielen opetusta myös. Ehkä ei ihan tule sitten täyttä taitajaa, mutta perusteita ainakin meidän palvelutehtävissä oleville. Ne perusteet on ihan järkevä käydä ja itse asiassa mehän näiden kulttuurikoulutusten aikana käytiin tämmöinen minuutissa kiinan kielen perusteet intensiivi opintojakso. Lähinnä keskityttiin suomalaisille ehkä vähän outoon asiaan, eli näiden kiinalaisten suhuäänteiden ääntämiseen, koska näissä asiakaspalvelutilanteissa usein kuitenkin on tiedossa se ihmisen nimi, se näkyy jostain matkalipusta tai muusta, ja on ehkä kohteliasta kuitenkin pyrkiä puhuttelemaan sitä ihmistä siten, että hän itse ymmärtää, että häntä puhutellaan, eli pystyy lausumaan se nimi oikein, ja kiinalaisista kirjaimista, varsinkin X ja CH yhdistelmät, kirjain Q myöskin on lausumisen kannalta hieman haasteellisia, niin tähän kiinnitettiin siinä koulutuksessa huomioon. Sinällään kiinan kielihän se on oikeasti paljon mainettaan helpompi ja täysin, sanotaan niin kuin perusteet on täysin opiskeltavissa jopa huomattavan lyhyessäkin ajassa, että se voisi ihan hyvin ajatella toteuttaa tämmöisen niin kuin yrityskoulutuksena. Se on todennäköisesti maailman helpoin kieli, mitä kielioppiin tulee. Tämä on itse asiassa hyvä tietää, koska itselläkin oli se ajatus siitä, että Kiina on aika vaikea oppia. Kyllä. Meidän palvelutehtävissäkin olevilla henkilöillä on ajatus, että ehkä ei sitten voi lähteä antaa Kiinan kielikoulutusta, mutta tämä on mun mielestä varsinkin puhutun kielen osalta, niin se on niin kuin täysin mahdollista tehdä jopa aika niin kuin kompaktissa ajassakin. Kirjoitusmerkkien opettelu on sitten oma juttuunsa ja siihen menee vähän enemmän aikaa, että siihen ei sillä lailla kannata tämmöisessä koulutuksessa keskittyä, mutta puhutun kielen. Niin tässä tulevaisuudessa varmasti tulee jonkun asteesta myös Kiinan kielen opiskelua täällä meillä henkilökunnalla. Me halutaan myös tarjota lentoasemalla tämmöistä Finnish Experience-kokemusta sitten meidän oikeastaan kaikille matkustajille. Mutta tällä hetkellä kovasti mietitään sitä, että mitä kaikkea voitaisiin vielä enemmän tehdä tämän eteen. Mä tiedän, onko sulla ajatuksia sit siitä, että mitä esimerkiksi kiinalaiset matkustajat odottaa suomalaisuudesta? Mitä olisi hyvä olla lentoasemalla? Kyllä Suomihan näyttäytyy kiinalaisille hyvin eksoottisena matkakohteena. Ihmiset usein kun ne lähtee matkustamaan, niin tekee jonkin verran pohjatyötä ja Suomesta varmaan tietysti luonto, puhtaus, saasteettomuus on semmoisia niin kuin isoja juttuja ja tavallaan ne on niitä ongelmia, mitä ehkä Kiinalaiset osittain haluaa paeta sitä omasta yhteiskunnastaan ja haluaa nauttia siitä pienemmistä ihmismääristä ja puhtaasta hengitysilmasta ja kiinalaisille on ihan uskomaton kokemus, että jostain joesta tai järvestä voi suoraan juoda vettä, koska sellainen ei missään päin Kiinaa ole mahdollista. Vuonna 2016 alussa tehtiin tämmöinen sisarlentoasemasopimus Pekingin lentoaseman kanssa. Ja yhtenä pointtina siellä oli työntekijävaihdon toteuttaminen. Jos kiinalaiset haluaa oppia suomalaisuudesta, muun muassa meidän lumiosaamista, eli know-howsta, ympäristöasioista ja niin edelleen. Ja viime vuoden lopulla tosiaan lähetimme 5 meidän työntekijää Pekingin lentoasemalle töihin. Eli tämä on oikeastaan, voi sanoa, että Suomessakin ainutlaatuista, että yritys lähettää Suomesta täysin toiseen yritykseen henkilöitä töihin. Tänä vuonna jatketaan, eli Pekingin lentoasemalta on tulossa meille päin noin 20 työntekijää työskentelemään sitten tänne sekä Helsinki-Vantaan lentoasemalle että Lapin lentoasemille. Jos halutaan niin kuin mahdollistaa heille mahdollisimman hyvä oppimiskokemus tältä ajanjaksolta, niin siinä olisi ehkä semmoinen yksi asia, mihin tämmöisessä kulttuurivalmennuksessa voisi kiinnittää huomiota, kuinka kiinalaisia koulutetaan. Joo, tämä on varmaan tosi tärkeä pointti. Ja itse kun olimme Kiinassa viime syksynä, niin huomattiin, että opiskelu poikkeaa jonkun verran kuitenkin, mitä Suomessa on totuttu. Sen sitten huomioiminen tässä Kiinalainen ei helposti kysy kysymyksiä, koska sillä lailla hän vaan osoittaa oman tietämättömyytensä. Kyllä. Ja näin, eli niitä kysymyksiä pitää vähän osata kaivaa ja kysyä ihmistä oikealla tavalla ja varsinkin siinä tapauksessa halutaan varmistua siitä, että ihminen on oikeasti oppinut ja omaksunut jotain, niin se pitää jollain muulla tavalla kuin kysyä, että oletko ymmärtänyt, koska Kiinalainen ymmärtää aina kaiken, vaikka sitten käytännössä ehkä ei. Ja tosiaan silloin viime vuonna, ennen kuin
meillä alkoi koulutuksessa, me halutaan vielä selvittää entistä tarkemmin meidän työntekijät palvelutehtävissä olevilta ja meidän johtoryhmältä, että mitä he odottaa tältä koulutukselta. Ja mun mielestä se oli erittäin tärkeä pointti, mikä tehtiin. Kyllä myöskin kouluttajan näkökulmasta. Niin mitä enemmän vaivaa ihmiset jaksaa nähdä sen ennakkokyselyn täyttämiseen, tuoda esille niitä, että mitä he omassa työssään kaipaavat, niin sen helpompi se on tietysti niin kouluttajankin sitten toteuttaa siinä koulutusjakson aikana. Ja sitä kautta myös, että se henkilöt, jotka osallistuvat tämän koulutukseen, ne aidosti saa jotain itselleen siitä. He ovat itse sitten ollut miettimässä niitä asioita, mitä haluavat sitten oppia enemmän. Kuten Finaviallakin oli, niin ihmisillä oli hirveän eri tasoisia, eri niin kuin määrällisesti erilaisia kokemuksia Kiinasta, joilla oli hyvinkin pitkältä ajalta ja syvällistä tuntemusta, tietämystä ja osalla taas ei ollut oikeastaan yhtään mitään. Ja sitten ihmisillä tyypillisesti muodostuu tämmöisiä kuin normaalin havainnoinnin kautta tiettyjä uskomuksia ja käsityksiä siitä, että kuinka ihmiset toimii ja ne tietysti on tosia, mutta että varmaan halutaan niin kuin tavallaan reflektoida niitä omia käsityksiä siitä, kuinka muut näkee asian, kuinka kouluttaja näkee asian ja näistä saadaan aikaiseksi sitten hyviä keskusteluja sitten koulutuksen aikana. Kyllä. Ja nämä kiinalaiset on yksi meidän kasvava ryhmä, mutta meillä tietysti on myös muita, muun muassa aasialaisia matkustajaryhmiä. Että tulevaisuudessa varmaan tullaan sitten keskittymään toisenkin maan kulttuuriin, missä me halutaan, että meidän asiakaspalvelutehtävissä erityisesti osaisivat palvella heitä entistä taas paremmin, ottaa niitä kulttuurisia näkökulmia huomioon. Joo, se on hyvä niin kun ymmärtää, että vaikka ehkä meidän näkökulmasta, suomalaisten näkökulmasta, esimerkiksi kiinalainen, japanilainen tai kiinalainen, korealainen kulttuuri näyttäytyy aika samanlaisena, ihmisetkin näyttäytyy aika samanlaisena, niin jos heiltä asiaa kysytään, niin tämä ei todellakaan ole tilanne. Ja tämmöisten niin kun kulttuurinyanssien osaaminen, niin se on kuitenkin niin kuin arvokasta. Finavia haluaa siihen panostaa, että täällä sitten matkustaja kun valitsee Helsinki-Vantaan kautta lentäen, niin se asiakaskokemus olisi aina vaan parempi ja halutaan siihen panostaa. Ja kulttuuritekijä ja kulttuurituntemus on yksi tärkeä, millä me voidaan sitten entistä paremmin palvella. Oli sitten kiinalaisia matkustajia tai minkä muun maan matkustajia. Se on varmasti semmoinen asia, millä yritys pystyy niin kuin erottautumaan omista kilpailijoistaan tekemällä niitä pieniä asioita paremmin kuin kilpailijat. Ja se ei välttämättä ole hirvittävä investointi, vaan se on enemmänkin tahtotila. Ehkä yllättävin seikka, mikä itsellä tuli kiinalaisesta kulttuurista ja tämmöisenä niin kuin, mitä en ollut odottanut ehkä niin paljon kuin itse olin viime syksynä Pekingissä käymässä, niin ensinnäkin se hierarkkisuuden vahva näkyvyys. Joo, mikä ilmenee työelämässä erityisesti. Kyllä. Jos kysyy jotain asiaa, niin oikeastaan ei koskaan saanut suoraa vastausta mihinkään. Joo. Et vaikka itse tiesin, että vastaus olisi ei, niin siihen koskaan ei sanota ei. Joo, varsinkin tämä. No sanotaan, että kylläkin suorat vastaukset on vaikeita. Että se kyllässäkin on oma vaaransa, että sit jos tulee tehtyäkin niin kuin virheellinen päätös siinä ja luvattua jotain, mitä ei ole sitten loppujen lopuksi syystä tai toisesta oikeutta luvata, niin sitäkin ehkä kartetaan niin kuin ylipäätään semmoinen suoran vastauksen antaminen. Ja sitten tämä, jos niin kuin ei sanominen, niin se on oikeastaan kaikissakin aasialaisissa kulttuureissa. Se ei vaan kuulu siihen niin kuin tapaan kommunikoida. Et mieluummin sama asia, toinen aasialainen ymmärtää oikein hyvin sillä, että kun vastataan jotain vähän ympäripyöreästi, että tämä kuulostaa hieman haastavalta, mutta katsotaan mitä asialle voidaan tehdä, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että ei tule tapahtumaan. Mutta suomalainen ottaa tietysti kirjaimellisesti nämä asiat ja odottaa, että ehkä tässä joku selvitys vielä tulee ja myönteinen vastaus, kun tarpeeksi odotetaan. Itse koen, että ollaan sitten päästy hyödyntämään meidän matkustajaprosessin eri vaiheisiin, että muun muassa opasteita lisätty, meidän kaupalliseen toimintaan tuotu kiinalaisia elementtejä, millä sitten voidaan parantaa sitä matkustajakokemusta ja niin edelleen. Sosiaalinen media näkyvyyden kautta, kyllä. Monia asioita ollaan nyt tehty tässä niin kuin muun muassa tämän Kiinan kulttuurikoulutuksen myötä, mutta myös sitten muuta panostuksia, mitä tällä hetkellä tehdään kiinalaisten matkustajien entistä enemmän, että he viihtyisivät ja saisivat sitä hyvää kokemusta, asiakaskokemusta täältä lentoasemalta. Tässä vaiheessa kiitän tosi paljon Juhaa hyvästä valmennuksen järjestämisestä, pitämisestä ja erittäin hyvät osaavasta
osaavasta otteesta ja tietysti AAC Globalia tässä kokonaisuutena. Hyvin, itse koen, että erittäin hyvin järjestetty ja organisoitu. Kiva kuulla, kiitos teille ja toivottavasti tässä vielä jatkossa tapaamme samoissa merkeissä. Kyllä uskoisin näin. Ja kiitos teille katselijoille, kun olitte mukana. 谢谢你们听我们对话，你们觉得怎么样？欢迎来芬兰。